taas ja sitten tänään mä ajattelin tämmösen Drop-Lodge-esitelmän tehdä, niin lähdetään kahtoo, että mitä täällä olisi. Siinä on Cicadair Diamondi. Ja sitten tässä on Falloder Diamondi. Sitten tässä on 3 Red Deer Diamondia. Sitten tässä on Diamond valkokantapeura. Sitten tässä on 3 vielä lisää Red Deer Diamondia. Ja sitten tässä on tällainen. Ja sitten tässä on harmaasosi Diamondi. Tää tuli hirveellä munkilla. Ja sitten tääkin tuli aikamoisella munkilla, tää Diamond villisika. Ja sitten täällä mulla on timanttisorsa. Ja sitten tässä mulla on tuo drop rating oikeesti on niinku diamondi, mutta mä vissiin ampuin väärällä aseella tai joskus. Niin se sitten oli niinku gold, mutta se on periaatteessa diamondi, niin mä oon laittanut sen tohon kanssa. Ja sitten, mutta ei se oo diamondi, mutta tää on mun isoin hirvi, niin mä oon laittanut tähän. Se on ihan siisti. Sitten tässä on mun... Sitten tässä on tämmönen Diamond Roosevelt-telke. Se on ihan nätti. Ja sit timantti Euroopan Bisoni. Ja sitten täällä on mulla tämmösiä erilaisia furtypejä. Esim. Tässä on Alpino Roosevelt-telke. Alpino hirvi. Se on Melanistic Saksa hirvi. Ja Acromelanistic hirvi. Tää on aika siisti. Ja tää on varmaan mun lemppari, tää Piebald Red Deer. Eli Saksa hirvi. Ja sitten täällä mulla näkee vielä yksi Piebald Saksa hirvi myös. Siinä mun koira sitten. Se oli sellainen. Ei mikään ihmeellinen, mutta... Juu, se olisi sitten moro.